Jeesus, mikä savuutis. Noa! Tätä mä odotin. Tähän pisteeseen pääsen. Se on vähän kadun näköinen, mutta kyllä se kestää. Tulee ainakin puhtaaksi kunnolla nyt tuo piippu tuolta. Että se ei oo nyt sitten, ei oo heti edes uudestaan tämä lysti, mutta se vaatii vain välillä tämän pakosta, että mä oon pitänyt tehdä kyllä ennemminkin jo tämä, mutta tuo aivan passelikeli tähän lystiin.